Joo, mulla on tässä tämmönen ongelma. Mulla on tämä siitä kahvikeittimestä irti. Tämä osa. Täällä on maitoa täällä sisällä. Jos mä otan tän irti, niin mä en saa tätä purettua. Kun ei mistään löydy ohjeita, että millä tää osa puretaan. Jostain pystyy purkamaan. Mut sitten Nää saa ihan hyvin, vedet menee läpi. Täältä näkyy, että vesi tulee läpi. Täältä tulee vesi läpi, niin kuin näette ihan hienosti. Sitten on ongelmana tämä osa. Mä laitan tätä osaa tänne takaisin. Ja laitan vettä tulee, niin eihän se vesi mene täältä läpi. Täältä ei tule vesi läpi. Ei sitten millään. Noin. Mutta jos mä imen tätä samaan aikaan ja mä pistän vettä, niin sieltä tulee läpi. Oliko se niin kuin näin? Noin päin. Täältä imeen ja sitten pistän vettä, niin silloin sitä pystyy. Näin. Mutta olisiko mitään helpompaa vaihtoehtoa? Näin. Kyllä tää haisee ihan paskalta tää vesi täältä. Elikkä tämä osa. Saako tän halkastua, mikä mä otin sieltä tulos? Tästä on kyse. Jos keksitte siellä mieleen jonkun ratkaisun tähän, niin olisi kauhean iloinen, jos soittaisitte mulle vaikka huomenna päivällä siitä.